Terve vaan kaikille. Otetaan makustelutestiä täältä suunnalta taas. Inaveraa ollaan testattu jonkun verran ja kapellaa, niin jatketaan Inavera-linjalla. Otetaan kola tällä kertaa makuna. Tiivisten nesteitä edelleen. Eli Diu-sarjaa. Arizona höyryiltä ostettu, 5 pinta on pullohinta. Tuoksu on sitruunainen kola. Aika vahva sellainen sitruunahapon tuoksu tulee tuolta läpi. Tuossa mulla on valmiina nesteenä sekoitettuna PG-VG-suhde on 50-50. 10 makuprossalla ja niksalla. Pitäisikö sitä lähteä trippailemaan ja maistelee miltä neste maistuu. Aloitellaan vaikka, kun saadaan pullo ekana auki, niin 3 tipalla. Nemesis on pohjalaitteena edelleen, niin kuin aikaisemmissakin videoissa taisi tulla 4, en laskenut tarkemmin. Ja Smokin RDA katepillari on nokalla. Katsotaan mitä neste sanoo. Höyryn tuotto on ainakin ihan kohtalainen. Tai kohtalainen ja kohtalainen, yllättävän hyvä. Vaikka ei niinkään trippalunesteitä olekaan, mutta maku on aika suoraan sanoen kolamainen. Elikkä ei nyt ihan kokis eikä Pepsi, vaan jos tiedätte SodaStreamin kolan, niin maistuu aika lailla siltä. Elikkä sellainen peruskola on makuna. Erittäin hyvä, kuka vähäkään kolan ystävää on. Aika kurkkutuntumaan aika raastava silti, vaikka joku 10 millin niksat siellä, koska toi tulee sellainen pöllähdys tuota kolan makua ja se on niin raastava verrattuna johonkin miedompaan, esimerkiksi aikaisemmin testattuun vanilja kustardiin, niin se on pirun raastava siihen verrattuna, kun vanilja kustardi on pehmeä makunen. Pitää höyryä ottaa aina vähän välillä tässä ja makustella samalla, jos löytyy jotain uusia piirteitä. Ei, kyllä tää aivan kola on päästä varpaisiin. Sitten voisi ottaa vielä tähän loppuun. Tuli kokkailtua tuossa äsken nestettä. Yhdistettiin vaniljakiisseli ja kola. Niin katsotaan mitä siitä tulee. Tässä on lavatube pohjana ja Pro-tankki aircapilla varustettua, niin maistellaan vähän sitä. On paha neste, joka jättää sanattomaksi ainakin tämä näin alkukäteen. Kyllä. Ekana tulee sellainen hennon vaniljainen maku ja sitten tulee kola. Joo. Ekana tulee hento vanilja ja sitten sellainen voimakas tuulahdus kolaa, mutta se raastavuus on kadonnut kokonaan, kurkun raastavuus, koska nuohan tasapainottavat aika lailla toisiaan, vaikka siinä on 10 niksat, niin kun vanilja on pehmeä ja hempeä makunen ja kola on tollanen ylöspäin pyrkivä, niin sellainen mediumi, pieni kurkkutuntuma löytyy, mutta ei ollenkaan huono. Suosittelen kaikille, ketkä tykkää vähäkään kolan tai vaniljan mausta, niin erittäin
tai perkeleen hyvä. Laitteetkaan ei meinaa pysy pystyssä. Tää pöytä on kai niin helvetin kiaro. Kyllä Maara. Joo, ei siinä varmaan mulla tällä kertaa enempää. Otetaan seuraaviin videoihin ja tunnelmiin, että se on hellurei ja hellät tunteet.